Vittu täällä Oulun kaupungintalolla vitu hyvä nurmikko. Tää on niinkö... Täällä pidetään nurmikosta huolta. Nyt on niinkö... 20. marraskuuta ja nurmikolla on vitu hyvä makoilla. Eikö oo? Eikö nurmikko? Eikö ookin vitu hyvä makoilla nurmikolla vaikka 20. marraskuuta? 20. marraskuuta. On tässä kyllä muutama rumille alla, mutta... No, pari rumille alla, mutta nurmikko tuntuu hyvältä. Ihan hyvä on. Ihan hyvä. I like it. Mitä jonkinlaista? Entä lääkkeet? Vie ne lääkkeet kotiin. Vie lääkkeet kotiin. Minä nukun. Kommentoi sitä nurmikosta jotakin. Minä vaan... Onko nurmikko hyvä? Hei, nurmikko on ihan hyvää. Ja siinä pärisee ihan hyvin. Ja todella hyvin niinku saastuttaa tämä maatila. Mä tykkään sitä maatilasta. Näihin sanoja tunnelmiin. Näihin sanoja tunnelmiin.